Katsotaan seuraavaksi FEM Designin RC Design suunnittelumoduulia. Ja tämähän on meidän tuo raudoitetun, raudoitettujen betonirakenteiden suunnittelumoduuli. Ja mitä tällä voi tehdä, niin tällä voi sen jälkeen, kun analyyttinen malli on saatu omasta mielestään toimivaksi ja mieleiseksi, niin me voidaan mennä tänne RC-designiin ja me voidaan loppuun saakka sitten raudottaa hyvin, hyvin, suuri osa noista betonirakenteista, mitä todellisissa rakenteistakin löytyy. Ja tuota, tässä nyt on esimerkkinä pari pilaria, yksi palkki ja yksi seinärakenne ja sitten vielä noiden pilareiden alla on tuommoinen kantava laatta. Ja tuota, meillä on malli jo laskettu ja nyt me mennään tuonne betonirakenteiden mitoitusvälilehdelle eli RC Designiin ja tässä nyt on ensimmäisenä, kuten kaikissa muissakin, niin tässä on nämä lähtötiedot, mitä, mitä menetelmää me käytetään tässä näin. Ja tässä kysytäänkin tuota, että mennäänkö eurokoodi ominaiskaarevuuden vai ominaisjäykkyysmenetelmän mukaan tuo mitoitus. Ja sitten mikä meillä on tässä vielä, niin on tuo, että mikä, mikä käyttörajatila mukaan tehdään tuo sitten tuo halkeilu mitoitus tuohon. Ja nyt ensimmäisenä voitaisiin katsoa ihan toi palkkirakenteet, palkit ja pilarit. Eli veto vetolaatikosta meiltä löytyy sitten noi tuota, sitten löytyy nämä laatat ja sitten meillä on vielä toi lävistysmitoitus tuossa ja sitten on noi laattojen sisäiset palkit tuossa neljäntenä. Ja nyt kun ollaan tässä palkkimitoitusvälilehdellä, niin tuota, pistämään täältä näkymään tuon palkkimitoituksen. Ja, äh, minä olen jo tänne käynyt lisäämässä rautaa näihin ja katsonut, että ne menee tuosta tarkastelusta läpi. Ja nopein tapa tähän raudoittamiseen on käyttää ihan tätä automatiikkaa, mikä löytyy tästä Femdesign-ohjelmasta. Ja tämä oikeastaan yhdellä klikkauksella tuosta noin, niin me saadaan, saadaan sinne rautaa. Ja totta kai meillä on myöskin mahdollisuus käsin muokata sitä tai tehdä käsin ihan alusta saakka tuo raudoittaminen. Eli tässä nyt on toi palkki, mihin toi Femdesign automatiikka on sitten laittanut tuon raudan. Ja näitä voi sitten ihan täältä näin mielivaltaisesti niin tuota, joko muokata olemassa olevia raudotteita täältä näin, tai sitten piirtää ihan tuosta lisää. Eli ensinnä lisätään tänne poikkileikkaukseensa rauta ja sitten se näytetään, että kuinka pitkälle matkalle se sitten vedetään tänne. Ja kuten kaikissa muissakin noissa suunnittelumoduuleissa, niin tässäkin on sitten mahdollista mennä tuonne raporttivälilehdelle ja tarkastella sitten se, että mikä siellä on sitten se mitoittava tekijä. Eli tässä näkyy lähtötiedot, näkyy noin raudutukset aika tarkasti ja sitten ihan täältä perältä meiltä löytyy sitten toi yhdistely, että mikä, mikä, siellä on, tulee sitten mitoittavaksi tekijäksi. Ja sitten isommassa mallissahan me voidaan kelata ihan tällä raporttityökalulla tässä kaikki noin meidän mitoitetut osat läpi. Ja vastaavasti sitten tuota, tuolle yhdelle seinälle ja noille kahdelle laatalle, niin tänne voi lisätä automatiikalla rautaa ja samalla tapaa voi myöskin piirtää tuonne sitä raudoitusta. Ja tuolta noin suurennuslasilla sitten voi mennä tarkastelemaan sitä, mitä sinne tuli lopulta Joo. Ja tuosta voisin vielä näyttää tuon, miten nuo raudutukset saa tuonne malliin näkyville. Eli meillä on täällä Object Layers työkalulta, niin me voidaan poimia tänne, mitä ollaan lisätty tuonne malliin tuota raudutusta ja saadaan vähän parempi, helpommin, helpommin tarkasteltavaa tarkasteltava tuosta meidän raudotteesta, eli me voidaan tuolta, tuolta, tuolta suoraan tästä 3D-näkymästä sitten katsoa noita lisättyjä raudotuksia tuosta vastaavasti, niin voitaisiin laittaa näille näkymään näille meidän palkki, rakenteille muoja noin eli kaikessa yksinkertaisuudessaan niin pilarit, palkit ja laattarakenteet ja niiden mitoitus tapahtuu sitten tässä RC, RC design välilehdellä